Moi, mä oon Finlaysonin toimitusjohtaja Jukka Kurttila ja mulla on ilo ja kunnia toimia tämän vuoden Taito Finlandia -palkinnon saajan valitsijan. No, tehtävä ei tietenkään ollut helppo. Kuinka arvioida paremmuusjärjestyksen ihmisiä, jotka on kaikki tavattoman taitavia työssään, mutta kuitenkin tekee niin hirvittävän erilaisia tehtäviä ja asioita. Mähän olisin tietysti mielellään antanut teille kaikille palkinnon, mutta tämä kisaorganisaatio, se on tylsä ja mun on pakko valita yksi ylitse muiden. Niin kuin mä sanoin, niin kaikki te olitte hienoja kädentaitajia. Et ilman teitä ja teidän taitoja, mitkään haaveet tai puheet ei muuttus ikinä todeksi. Et se on hienoa, että tässä maassa, aina vähän häkellyttää tämmöisen digiaikana, että on vielä tämmöisiä ihmisiä, jotka pystyy muuttamaan puheita ja omia puheita ikään kuin henkeä salpaaviksi teoksiksi. Ja kyllähän se on fakta, kun katsoo teidän kaikkien töitä, että on myös väärin sanoa teitä pelkästään kädentaitajiksi. Kyllä kaikkien töistä näki myös sen, että myös tämä ajatus toimii. Että voisikin sanoa, että Taito Finlandia 2017 -kandidaatteja yhdistää käden ja aivojen liitto. Ja sitten askel kohti sitä Taito Finlandia 2017 -voittajaa. Ehkä hänen työssään sitten, mihin itse ihastuin, niin näki tämmöisen vanhan ja kauniin kunnioittamisen, syvän halun ymmärtää sitä. Että uutta ei voi synnyttää ilman historian ja materiaalin tuntemista sekä kunnioittamista. Ja ilman ymmärrystä materiaaleista ei voi synnyttää kauneutta eikä täydellisyyttä. Ja mun mielestä tämä voittaja pyrki kohti täydellisyyttä, kaiken lisäksi vielä ilman oikoteita ja kompromisseja, mikä on hirvittävän tärkeä piirre, aina kun tehdään täydellisyyttä hipovaa käden jälkeen. Ja mä tiedän, että tulevat sukupolvet tulee näkemään voittajan kädenjäljen vielä vuosikymmeniä, jopa TV:ssä, jopa lehdissä. Siitä nyt joku voi arvatakin jo, että vuoden Taito Finlandia 2017 -voittaja on Mikael Holma. Onnittelut!